niin, mä oon Taina Mahkonen tuolta Röykän asukasyhdistyksen yksi puuhanaisista. Ja täällä ollaan sateisessa säässä Röykän suuren kuusen juurella. Ja useimmiten on myöskin satanut, mutta joskus on ollut mukavaa pakkassäätä myöskin. Kuusi on saanut alkunsa mieheni Martti Mahkosen ideasta noin 20 vuotta sitten. Ja röykkäläiset yrittäjät kokosivat voimansa ja näin kuusi sai valot. Ja aina on ollut tosi tosi lämmin ja mukava tunnelma. Eli mä oon Venho Nolli, Röykän alueen vastaava nuoriso-ohjaaja. Tää kuusijuhla on semmoinen tapahtuma, että tää on niinku tämmönen kyläyhteisön oma juttu. Me hoidamme tuon makkaran myynnin ja kauppias tarjoaa makkarat, jonka tuotot me todennäköisemmin käytämme pöytäjalkapalloon. Joo, me ollaan nyt 3. vuotta ollaan nyt kuusijuhlan järjestelyssä mukana. Ja tämä on tosi hienoa nähdä, miten Röykän kokoisesta kylästä löytyy niin paljon potkua, että tämmöinen juhla saadaan joka vuosi järjestymään. Tämä on mun mielestä ihan semmoista mahtavaa yhteisöllisyyttä. Joo, se on mun just sitä. Tästä on tärkeää pitää kiinni ja tämä on hyvä perinne mun mielestä. Ensi vuonna uudestaan. Juhlistavat.